pikkuhiljaa alkaa. Nostakaapa jalkaa. 5-5. Lämpö tulee asuntoon ja lämpö pakkautuu nyt taloon sieltä ja homma on hyvä. Oho, hän on nokke sormessa. Lähdetäänpäs töihin. Töihin tästä ja onpas siellä pimmetä. Ei oo kunnolla vielä päivä valennut. Siinä näkyy päivät nyt ilman tupakkia. Tunnit ja minuutit. Eikä ole yhtään edes hermokireillä. Elikkä se, että tupakasta tulee hirveät virtusoireet ja näin, niin se on paskapuhetta. Ja että hermo kiristyy, se on paskapuhetta, koska nyt vasta hermo lepää laakereilla, eli tupakka vaan kiristää hermoja. Elikkä eipä jauheta vittu paskaa. Lähettäpäs kohta kotiin ja pääalakkalla työpäivä pulkassa. Katon tuossa, että enhän minä ole 4 päivää tehnyt videota. No, ei sitä nyt joka päivä kannata heilua, että välillä aina tekee hyvää kun ei tee videota. No, olipa miten oli, mutta kohta kotiin ja saunan lämmitykseen ja vähän syödä siinä ja syödä napauston vähän tuota ja vähän tuota muuta teki tänne, ei sitä varmaan tuota ihmettä tehtyä, mutta vähän tyyättiin ja tällä lailla. Ja tässä tällä viikolla sitten arvotten se kahtos huomenna arvosen yhden tetin tuosta, mutta ei tässä mitään tämän kummallisempi, niin palaatte asiaan ja lähden kohta kotiin. No hei. Niin, jos joku ihmettelee, jos ajattelin mitä semmoinen tanno, niin että mikä te on, kun se aina kuuluu sitä kamerasta, kuuluu se semmoinen rohine ja semmoinen paaki, niin se on tuolla koopurilla, kun kuvuu, niin minun sormi aina sormi osuu niihin mikkien kohdalla, niin sen takia aina kuuluu, että kun ei muista aina sitä peette, niin aina on tuon tormet on niin kuin mikkien kohdalla, niin sen takia. No ei tässä muuta. Hei.